Atlantin kuningatar tapahtuu lähitulevaisuudessa. Ilmasto on lämmennyt, merenpinta noussut, malarialääkkeet menettäneet tehonsa. Myös pohjoisen jokilaaksot ja rannikkokaupungit uhkaa muuttua malariasoiksi. Malaria on aina ollut tautien kruunaamaton kuningatar ja yksi kirjan päähenkilöistä toteaa aika karusti, että pian yksikään valkoinen nainen ei välttämättä enää halua lapsia muiden kuin mustien afrikkalaisten miesten kanssa, koska muuten heidän lapsistaan kuolee 90% malariaan jo pieninä.